Tänään peli päättyi Hongalle 3-1 ja aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteilla. Mitä ajatuksia? Vähän ehkä kaksijakoinen peli, ensimmäinen ja toinen puoli, ehkä vähän erilaisia. Miten sä näet toinen koskaan? Joo, on tullut Hongalle tästä voitosta ja tästä meiltä oikein hyvä ekajakso ja tokalijaksolla sitten onko piti enemmän palloa, mutta käytä sulla mitään ongelmaa, että yksi huonosti puolustettu T-miinus siinä, josta tuli sitten maali ja no sitten, niin, sitten tuli tilkku, joka sitten tietysti ratkaisi sitten loppuhaali, niin kun peli oli enemmän poikki, kun pelattiin niin, siinä oli tavallaan vaikea saada mitään rytmiä siihen, niin kun, siihen taka-ajoon, että sitä me ei saatu oikein niin käyntiin siinä, että siinä tuli niin monta pelikatkoa ja puolen minuutin pysähdystä ja sitten yksi pidempi pysähdys, niin. Ja kolmas tietysti ihan koska mukaiset siinä, mutta siitä no. Mites kotijoukkojen päävalmentaja Esku Vasara tokalle jaksolle selkeästi 3 maalia, mutta aloita ekassa puoliajassa, millainen se oli mun mielestä? No ei oltu ihan parhaimmillaan meillä. Ja sanotaan, että klubi oli hyvin valmistautunut ja oli, teki meille vaikeaksi. Toki siinä oli muutamia myös niin kuin meillä lähtöpiiritilanteita, että sääli, että päästiin taas yksi erikoistilanne maalisiin joukkuun tai siihen ekalla puolella. Mutta sitten toka puolella hieno nousu tietenkin ja tultiin taas perässä niin kuin viimeksi ja nyt pystyttiin sitten nousemaan sieltä. Että se oli henkisesti tärkeä ja joukkue osoitti hyvää moraalia ja yhteistyötä ja sitten saatiin vielä vaihdosta lisää virtaa siinä lopussa ja että se pysy saatiin se 3. maali sieltä tulee, että se oli tosi hieno joukkuesuoritus ja erittäin tärkeä voitto meille ja tiukka peli mun mielestä, aika tasainen peli kuitenkin muuten, mutta joo, tosi hieno. Tosiaan puoliaan maalitappio ja tokalla jaksolla 3 maalia, niin oliko siinä jotain muutosta, mikä teki sen sitten, että Hanna taukesi? No totta kai siinä tehtiin ihan pieni muutoksi taholla ja ehkä siinä sitten palattiin ehkä vähän normaalimpaa ja tuli vähän pidempiä hyökkäyksiä niiden kautta, että saatiin sitä vähän paremmin kontrolliin, vähän meidän näköisemmäksi enemmän. Ja pienistä asioista kumminkin kiinni, että yksi hyvä vastahyökkäys viety loppuun asti ja sitten ollaan taas pelissä mukana ja uskoa lisää. Ja sitten saatiinko me pitkästä aikaa pilkkukin ja teki sitten aina jäsää, että sellaisia polkuja tarvitaan. Sunnuntai jatkuu Hongalla UPSia vastaan, niin onko mitään muutoksen tarvetta vai jatkuuko samalla mitä tähän saa? Niin totta kai haaste on se, että taas meillä on 2 välipäivää ja UPSille on saatu järjestetty 3 välipäivää tähän, että siinä on menee pysyneet tietenkin Kuopioon, mutta oikeastaan mitään muuta voida tehdä nyt, kun keskittyy kaikki vaan palautumiseen ja tänään ja huomenna ja sitten pikkuhiljaa valmistautumaan ja matkustetaan Kuopion alla taas siellä valmiina varmasti. Mites toimittajat? Kysymyksiä? Asi Karjalan Ilmalehdestä. Todellakin kysyisin, että tuntuuko tämä isolta menetykseltä, kun olisi ollut mahdollisuus repiä sitä 8 pisteen kautta, kun tuntuu siitä. No totta kai kaikki tappiot tuntuu pahalta, että ei niitä ikinä halua eikä niihin totu ja tilanne on sikäli sama, että kaikki on meillä omissa käsissä ja UPSilla on kova haaste sunnuntaina Honka ja meillä jatkuu sunnuntaina pelit, että sillä kannattaa niin miettiä ihan kauhean pitkään, että pitää palautua ja valmistautua ja jatkaa peliä. Jatkaisin vielä Murikon tilanteeseen, mitä tein ensimmäisen hommien taanoisen uutiseen, mikä on tällä hetkellä hänen välisen valmennus. Yleisellä tasolla on kommentoida siis sitä, että jokaisen pelin, niin kuin jokainen valmentaja, niin yrittää valita se joukko, joka tuo parhaan mahdollisen tuloksen ja sitten tietysti tähän jalkapalloon liittyy kaikenlaisia jalkapalloammattilaisen elämään liittyy kaikenlaisia sellaisia vaatimuksia, joita myös pitää pystyä hoitamaan. Ja sillä se jatkuu niin kuin, tavallaan ihan normaalilla tavalla, kun se on kaikki ollut tähänkin mennessä.